Monet ovat tällä viikolla kysyneet minulta moraalinvartijalta, mitä eroa on moraalistilla ja moraalisella ihmisellä? Minä kerron. Moraalisti heittää aina ensimmäisen kiven ja lähtee sen jälkeen kotiin katsomaan pornoa. Moraalinen ihminen toimii aivan toisin. Hän katsoo ensiksi ympärilleen, heittävätkö muut kiviä, ja heittää sitten viidennen tai seitsemännen kiven ja lähtee sen jälkeen kotiin katsomaan pornoa. Tämän lisäksi on olemassa niin sanottuja eetikoita. He ovat aivan erilaisia ihmisiä. Eetikko funtsii, heittääkö kiveä vai ei, ja funtsii niin kauan, kunnes tilanne on ohi. Tämän jälkeen eetikko lähtee kotiin katsomaan pornoa, jota kutsuu aikuisviihteeksi. Oikein moraalista iltaa teille, kuulkaa kaikille. Voikaa oikein hyvin. Nauttikaa auringosta ja mielenrauhaa.